Meikäläisen variksen mehtuu paikalla, niin supikoirat koko viime yö temppuilussa puolen yön aikaan tulivat ja 7 aikaan lähtivät. Ja minä tietysti makasin koko sen ajan, niin peukalo persissä tyytyväisenä. Monta tuntia ajoin aikaa, mutta minä ajattelin silti kopasta vielä tuota. Joo. Sinne meni koira. Tässä oltu haaska mulla. Minä ajattelin, että varikset kun olisi siihen tullut, niin olisi niitä läpsinää, mutta ne on vielä kaikki tästä nyt viime yön aikaa. Tuossa on kamera kuvaamassa, niin kyllä on ilo aamulla seurata, kun koko yö ajan ovat saatana temppuille tuossa. Kantaneet kalat pessään. Tähän koira nyt vähän tolskata, jos sattuisi vahingossa vaikka nyt vanha jälki tai joku haisemaan. Tässä on jossain päin. Ei se ennen aamunen jälki haissu kyllä yhtään. Tästä koira ei voi mistään mitään tajua, mutta nyt Kävitkö Ruuti paskaojassa? Ruuti, kävitkö paskaojassa uimassa? Niin. Kyllä äiti tykkää tuossa. Joo, tykkää kun on just pessy lattiat ja imuroina ja tehnyt vaikka mitään. Tää mamma on taas ylippi. Hyvä poika. Jaha. No ui, hyvä. Sitten lähdetään kotiin. Matkalta löytyi nyt supit. Ne on menossa tuonne samaan pessään, mistä viime talvena kaivettiin elukoita. Nyt pitää vaan lähteä kahtomaan mitään reittiä tuohon pessessä lähemmäs. On vittu hölmö tuo koira. Minä laitoin auton käyntiin, että pääsen tuosta yhtä toista tietä pitkin vähän lähemmäksi sinne. Niin koira kuuli, kun laittoi auton pyörimään, niin tuli pois. Jätti kesken. Joo, ei on supikoiran pyynnit nyt oikein mennyt putkeen. Ei oo ikinä onnistunut näin huonosti tämä homma. Vittu, minä oon haaskala syötteenä noita niin paljon, että ne hiiopilaa ajavat ne saatana paikalle, kun ovat niin lihavia, eivät jaksa kävellä. Niin ei sitä perkele tule kuule yhtään mitään. Mitä vittua? Mitä oot mieltä tästä hommasta? Näkö supi 5 metriä. Ja eipäs löytynyt. Eipähän pääse hyvät stingerit kyllä kulumaan sinun kanssa. Perkeleen. Elukota käypi ja minä valvon yöt päivät vittu ja koitetaan. Niin ei ensimmäistä ei olla suotu vielä tuonne. Pienenä poikana kun minä juoksemalla otin noita kiinni ja niitä suotiin perkele, niin nyt ei koiran kanssa onnistu tämä homma. Hyvä. Ota. Hyvä. Ota vaan. Ota. Joo, on tää supin pyynti sen verran hektistä hommaa, että ei meinaa keritä kuvata näitä systeemilöitä, mutta nyt meillä ruppaa Ruutin kanssa supin pyynti kulkemaan. Ihan mukavasti. Ei siinä mitään. Sieltä kivenkolosta yksi runttu poikki. Hyvä poika. No juu, anna runtua. Sinä hävitit. Se on siinä se. Sinä kävelit sen yli. Ootko sinä vähän höperi? Hyvä. Näinhän myö Ruutipojan kanssa. Supilla vähän pyytää. Hyvä. Joo, maistuu pahalle. Maistuu hirveen pahalle. Laitetaan haaskalle. Näinkin läheltä haasko, kun 15 metriä.
Äkusi. Tolpat tyrkätään läpi, niin vie ihan heti. Hyvä poika. Hyvä poika, hä? Kunnon sikaniska, perkele. Koiran kokkoinen, hyvä. Nyt on tekemätön paikka. Täältä kivikosta ihan turhaa koittaa. Missä on? Minne meni? Minne meni? Sielläkö on? No sielläkö on? No siellä se on perkele. Hyvä. Ota pois. Ota pois. Ota pois. Ruuti pois eestä. Pois eestä. Pois pois. Hyvä. Hyvä poika. Jaha. Eihän tää mitään kuvannut. Perkele kun minä supia jahtasin kun hurjat. Noniin. Ruutin 8. Päästä. Mene pois. Pois. Meni hutiin. No niin, hyvä. Hyvä. Se oli tämä yön toinen. Se iso jäi jonnekin. Sinä hävitit se iso. Tää on ihan pikkusupi, tää on ihan poikainen.
Joo, parit supit me ollaan tälle yötä nyt otettu. Toinen oli tuossa vielä äsken iso rötke, mutta niin katsotaan, koira lähti varmaan sen perään nyt. Löytääkö se sitä tuota? Voipa olla, että ei löydä. Annetaan koiran touhuta. Yhdeksäs supia nyt Ruutille pääksitty. Ihan hyvä. Mukavasti. Elukot. Supi haukku taisi olla. Äsken jäljitti kilometrin verran että supia ja ei. Meni louheen, ei saatu, mutta nyt taitaa olla uusi täällä. Menepä eestä. Ruuti, eestä pois. Eestä pois. Hyvä. Se on siinä. Hyvä, ota vaan. Ota vaan, hyvä poika. Hyvä poika, hää. 10 supi. Näin niitä voi irtellä. Tosiaan äsken jäljitti kilometrin verran yhteen ja se meni louheen. Ja nyt on iso rötkö tämä nyt. Äkänenkin kuin perke. Se on nyt pois kuleksimesta, se on pääasia. Hyvä Ruuti. Nyt lähdetään nukkumaan. Tänä yönä ei ennen ihata yhtään. Vai mitä? Autolle.